Voitko avautua? Kiitos. Eli moikka vaan kaikille. Mä tossa kysyin aiemmin tällä viikolla Instaan ja täällä YouTuben puolella teiltä antamaan mulle kysymyksiä, että mä saisin kuvattua tällaisen Q&A-videon. Ja te laitatte tosi paljon kysymyksiä, kiitos niistä. Musta nämä on kaikki tosi mielenkiintoisia, mihin mä oon päättänyt vastata. Ja mä oon tosi innoissaan tekemässä tätä videota teille, joten mennään suoraan asiaan varmaan. Mä oon jakanut nämä 3 osaan, eli keppihevoskysymykset, sitten on niin kuin muut kysymykset, mitkä liittyy mun muuhun elämään, ja sitten on vielä englanniksi kysymykset, niin mä sitten vastaan tuossa videon lopulla englanniksi. Aloitetaan näistä keppihevosaiheisista kysymyksistä ensimmäisenä. Ja ekana kysymyksenä täällä on, että tykkäätkö enemmän koulu- vai esteratsastuksesta? Tää on mulle helppo kysymys, mä tykkään enemmän kouluratsastuksesta, koska mä oon ollut viimeiset 4 vuotta lähes, niin kuin, en pelkästään, mutta pääasiassa kouluratsastaja. Mä tykkään siitä enemmän, vaikka esteratsastus on kyllä välillä kans kivaa, että se on sellaista kivaa vaihtelua sitten tähän. Lempikouluratsatusliike. Mä tykkään sanoa laukkapiruetit, vaikka ne välillä tuottaakin aika paljon päävaivaa mulle, mutta kyllä ne on silti melkein aina kivoja, että laukkapiruetit, ne on hauskoja. Kuinka korkea rataa pystyt hyppäämään yleensä? Tää oli mun mielestä tosi kivasti muotoiltu kysymys, koska yleensähän mut kysytään este-ennätystä, mitä myös tähän Q&A:ihin oli kysytty. Niin tää oli musta tosi kivasti muotoiltu, koska mä en oo hypännyt niin kun aktiivisesti korkeutta viimeiseen 5 vuoteen, joten mun viimeeksi hyppäämä korkein este ei pidä enää paikkaansa, koska mä en pääse sitä enää. Niin korkein, mitä mä pystyn hyppäämään silleen yleisesti, on ehkä metrin rataa, se menee lähes aina. Ja kyllä mä sanoisin, että hyvinä päivinä menee ehkä jopa metri 10 ratana. Menetkö kisaamaan SM 2020 ja monta kertaa olet ollut SM:issä? Mä en itse asiassa tulossa ollenkaan SM:ihin tänä vuonna, että mä ajattelin pitää sellaisen välivuoden nyt SM:istä tällä kertaa, mutta ensi vuonna mä sitten ajattelin taas. Ja monta kertaa mä oon ollut SM:issä, niin mä oon ollut SM:issä 6 kertaa, eli vuonna 2013, 14, 16, 17, 18, 19. Eli aika monta kertaa on ollut niissäkin karkeloissa. Onko sulla tiettyjä tavoitteita tässä harrastuksessa? Tällä hetkellä mulla on tavoitteena SM koulumestaruus 2021, eli mä haluan ensi vuonna mennä taas taistelemaan koulumestaruudesta. Se on mun sellainen pitkän ajan tavoite. Sitten mulla on tällaisia vähän pienempiä tavoitteita tässä, mitkä on esimerkiksi päästä ihan vaan kisaamaan. Mä en ole tänä vuonna päässyt vielä kertaakaan kisaamaan, niin se on mun yksi tavoite tällä hetkellä. Sitten mä haluan myös kehittyä noissa hevosten teossa. Mikä on sun paras tulos kisoissa? No siis, mähän on sijoittunut tosi monta kertaa ihan ykköseksikin, mutta mä en ehkä ihan niitä kaikkia sille laske mun parhaimmaksi tulokseksi. Vaan mä sanoisin, että mun parhain tulos on 2012 koulumestaruuden 2. sija. Ja se on sen takia mun parhain tulos, koska vaikka mä sijoituin myös lähtee ääni. Niin se on sen takia mun mielestä mun parhain tulos, vaikka mä sijoituin myös 2017 toiseksi, mutta mä paransin mun prosentteja 2018 vuonna, niin se on mun henkilökohtaisesti parhain tulos keppareilla. Sitten kysyttiin, että mikä on sun paras kokemus keppareilla. Mä sanon tähänkin ton koulumestaruuden 2018, koska se oli mulle tosi tärkeä kilpailu ja mä oon tosi ylpeä itsestäni, miten mä niin kun treenasin niihin ja valmistauduin ja mä sit sijoituin vielä niin hyvin, niin se oli mulle tosi tärkeä ja hauska kokemus, vaikka se olikin tosi stressaavaa, mutta se oli tosi kivaa. Ja mä haluan sanoa myös Suvikummun kenttäleirin vuodelta 2017, löytyy mun kanavalta nimellä Suvikummun Lioroparmat 2K17. Niin se on ehkä yksi kivoimpia leirejä, missä mä oon ollut, niin mä lasken senkin noihin parhaimpiin kokemuksiin. Kenen käsialasta tykkäät? Tätä kysytään multa niin usein, että tää tulee mun nykyään ihan apteekin hyltä, eli mun lemppari keppareiden tekijät on Anglarabin Cindy ja Muikkojan Sanja. Mulla on itse asiassa molemmilta hepattallissa, eli Lucia ja Amusia. Mitkä sun hepat olet tehnyt itse ja mitkä ostanut? Mä olen tehnyt itse Rashin ja Blasterin mun heposistani. Nämä on mun ainoat omatekevät mun tallissa, et loput mä oon sitten ostanut tai tilannut. Millaisia hevosia kuuluisi sun heppakatraaseen? Siis mä mietin tätä kysymystä tosi pitkään ja mä en oikeastaan niin kun osaa vastata tähän. Tai jotenkin, mä en tiedä. Siis tavallaan mun nykyinen katras on aika lailla mun sellainen unelmakatras, että mä en oikeastaan ehkä halua tähän niin kuin yhtään lisäystä, vaikka mulla on tässä jo 1 lisäys tullut. Ja en ehkä halua, no en tiedä, ehkä mä en tarttis kaikkia mun hevosia, mutta mä silti haluan pitää ne. Mun unelmakatras on ehkä sellainen, mikä palvelee
mun harrastusta parhaimmalla tavalla. Eli sellainen, missä on hevosia mun käyttötarkoituksia varten. Ja mulla on niitä aika paljon mun katraassa, mutta on mulla kyllä mun katraassa sit sellaisia vähän ylimääräisiä hevosia, mutta ne on sit tunnearvoltaan niin tärkeitä, että mä en halua niistä luopua, niin kyllä mä sanoisin, että tää mun oma katras on aika lähellä sellaista unelmaheppakatrasta. Sitten kysyttiin, että oletko koskaan ajatellut luopua hepoista tai koko harrastuksesta, niin en ole enää moneen vuoteen, mutta 2014 mä sanoin lopettavani, mutta nyt kun miettin, niin se oli vaan tauko, koska mä obviously tulin takaisin tähän harrastukseen. Mutta joo, 2014 mä ilmoitin, että mä lopetan kepparit, koska mulla oli silloin kiinnostukset ihan muualla kuin keppareissa, eikä enää oikein huvittanut. Joten olen siis harkinnut sellaista. Sitten mä tietysti tulin takaisin tähän harrastukseen ja se jäi sitten tavallaan sellaiseksi tauoksi. Enkä ole sen jälkeen enää miettinyt lopettamista. En ole kyllä ikinä vissiin ihan koko katrasta luopumista miettinyt. Mutta enemmän niinku sellaisia yksittäisiä, että no tuon voisi ehkä myydä ja ehkä tonkin. Mutta en mä ikinä miettinyt sitä, että mä myyn nää kaikki. Että sellaista mä en ole miettinyt. Mutta joo, harrastuksen lopettamista mä silloin oon joskus miettinyt ja näin, mutta en ole enää moneen vuoteen. Mikä on sun kallein keppari? Mun kallein keppari on tämä mulle viime viikolla tullut uusi hevonen eli Lukas. Se on ton Kutturikorven tekemä, mutta mä en sano paljon se maksoi, koska mun raha-asiat ei ole julkista tietoa. Tietääkö sun kaveri tästä harrastuksesta? Ja sitten oli toinen kysymys heti perään, että onko sulla enemmän harrastajakavereita kuin ei-harrastajia. Niin mun kaverit tietää tästä harrastuksesta, koska kaikki mun kaverit on keppariharrastajia. Mulla ei siis oikeastaan ole tämän harrastuksen ulkopuolelta kavereita. Et mulla myös sitten niin kun, tietenkin on enemmän harrastajakavereita kuin ei-harrastajia. Kyllä mulla sitten kuitenkin on sellaisia niin kun, tuttuja esimerkiksi koulusta ja tällaisia. Aika moni tietää ainakin jollain tasolla mun harrastuksesta, mutta en mä silleen varsinaisesti siitä niin kun, huutele. Et jos se tulee esille, niin se tulee esille. Mitä tubevideoita on ollut hauskin editoida ja tykkäätkö editoida? No tietenkin mä tykkään editoida, koska muuten mä en tässä olisi teille videota tekemässä. Ja mitä on ollut hauskin editoida? No siitä mä yleisesti tykkään editoida My Day-videoita, koska ne on aika yksinkertaisia tehdä ja mä muutenkin tykkään kuvata niitä, niin ne on sen takia myös sit kiva kanssa editoida. Mun editeistä mun lemppari on sit varmaan Orionin vuosivideo, koska mä oon heittänyt koko mun sydämen siihen videoon, koska Orion on mulle niin tärkeä hevonen, niin siitä kanssa tuli tosi kiva video, niin se on ehkä mun yksi lemppareita. Mikä on parasta hevosten tekemisessä, ratsastamisessa ja yhteisössä? Hevosten tekemisessä mun mielestä hauskinta on ompeluvaihe, koska musta se on tosi rentouttavaa ja siinä voi tehdä samalla paljon kaikkea muutakin. Et mä esimerkiksi yleensä kun mä ompelen, niin mä katson Netflixiä. Mä tosi usein pidän Instassa livejä ja tällaisia, että se on mun mielestä kivainta, koska siinä voi tehdä paljon muuta samalla. Ratsastamisessa mun mielestä parasta on se, kun treenatessa näkee sen niin kun tuloksen ja kehittymisen. Et se on mun mielestä niin hieno tunne, niin se on mun mielestä parasta sit ratsastamisessa. Ja meidän yhteisössä, mä tykkään meidän yhteisössä siitä, että me ollaan tosi niin kun tiivis porukka, vaikka meitä on tosi paljon, ja se, että miten omistautuneita me ollaan tälle meidän niin kuin, harrastukselle ja miten niin kuin, valmiita me ollaan taistelemaan meidän niin kuin, harrastuksen ja oikeuksien puolesta tässä. Et se on myös mahtavaa, miten niin kuin, meillä on sitä taistelutahtoa ja omistautuneisuutta tälle harrastukselle, niin se on mun mielestä ihan parasta. Ja sitten viimeinen keppariaiheinen kysymys, että miksi just kepparit? Tää on tavallaan aika laaja kysymys, mutta mä haluan vastata tähän sillä, miten mä kuulin kerran mun kaverin tytin eli KT Avanan vastaavan, kun joku siltä kysyi. Siksi kepparit, koska se on kivaa. Mun mielestä toi on tosi niin kuin, hyvä vastaus tälle ja se kattaa tosi hyvin tämän koko harrastuksen ainakin mun osalta. Et koska tää on kivaa, niin siksi kepparit. Mun kamerasta mennessä melkein loppuu näköjään akku ja varaa, kukaan ei ole näköjään edes täynnä, niin toivottavasti ehditään kuvata tää video loppuun. Mut joo, mä itse asiassa sainkin tosta noin kepparikysymykset loppuun, niin edetään sitten seuraavaksi näihin muihin kysymyksiin, mitkä on niin kun sitten keppareiden ulkopuolelta. Ja ensimmäinen kysymys, että kuinka vanha olet, niin mä olen 20-vuotias, eli mä oon syntynyt vuonna 1999 ja täytän loppuvuodesta 2021. Ja asutko omillasi? Niin joo, mä asun omillani. Mä muutin 2018 marraskuussa tähän mun ihanaan pieneen kotiin, niin oon asunut nyt sitten reilun vuoden omillani. Ja onko sulla poika tai tyttöystävä, niin ei ole, mä olen sinkku. Mikä on sun lempiruoka? Tonnikalapasta. Mikä saa sut eniten onnelliseksi tällä hetkellä? Hän saa mut eniten onnelliseksi tällä hetkellä. Joo, eli mun
kissasaamoton lisäksi tällä hetkellä. Mitkä on sun pahimpia pelkoja? No, mulla tuli heti ensimmäiseksi mieleen kuolema, mutta ei niin kuin oma kuolema, vaan se, että mä menettäisin jonkun mulle tärkeän henkilön tai sitten mun kissan. Mä kans vähän pelkään sitä, jos musta joku päivä niin tulisi vaikka jonkun onnettomuuden tai sairauden takia liikuntakyvytön, koska mä oon tosi aktiivinen ja sellainen liikunnallinen ihminen, niin mä en tiedä miten mä häntläisin sellaista. Ja sit mä sain ihanasti vähän tällaisia fandom-kysymyksiä. Tässä pitää siis tietää, että mä oon ollut ihan lapsesta asti sellainen kunnon Transformers-fani ja olen edelleen. Niin, mitä mieltä oot Transformers Prime-sarjasta, jos oot kattonut? Niin, Prime on yksi mun lempparisarja itse asiassa ja mun mielestä se on myös Bumblebee-leffan lisäksi yksi parhaimpia asioita, mitä tässä Transformers-universumissa on tuotettu. Sitten lempi Transformers-hahmo, niin mun ihan ultimate lempparihahmo on Prowl. Ja sitten mä tykkään myös ton Prime-sarjan Knockoutista, se on myös yksi mun lemppareita. Ja sitten viimeinen kysymys tässä on lempileffa ja sarja, niin mun lempileffat on Bumblebee, sitten mä tykkään The Great Showmanista ja molemmista Pacific Rim-leffoista. Ja sarja, no Transformers Prime-sarjan lisäksi mä tykkään aika paljon tosta Brooklyn Nine-Nine-sarjasta ja semmoisen kuin vaikka vielä The Fresh Prince of Bel-Air, niin se on kans tosi kiva. Joo, noi oli kaikki kysymykset suomeksi. Mulla on vielä muutama englanninkielinen kysymys tässä, mihin mä sitten vastaan englanniksi. Niin palataan videon lopussa sitten asialle. And hello to all my foreign followers too. You guys asked me some questions in English and I promised to answer those in English too. There weren't that many English questions, which is understandable because my main audience are Finnish people, but there were some and I want to answer those for you. First question is, how old are you? I'm 20 years old, so I was born in 1999 and I will turn 21 this year. What's best about hobby horsing? I think best thing about hobby horsing is our how do you say that? Community. I don't know if that's the correct way to say it. Community, yes. I think the best thing about hobby horsing is our community and also the fact that you can do this hobby like however you like. There isn't the exact one thing that you have to do this or you aren't a real hobby horser. You can do this however you like, and I think that's one of the best things. What made you start hobby horsing? I don't exactly remember that well, but I think it was in 2009. I saw a magazine article about hobby horses, and I thought like, wow, that looks fun. Yeah, I think that started it. Like I started to play with hobby horses, and later I realized that hey, this is like a bigger thing than just playing. Yeah, it started with playing and then it just like it slowly came a hobby to me. Maybe it would have stayed at playing state if I hadn't realized that there are others too and that there is so much more into this than just playing. And what was your first ever hobby horse? My first ever hobby horse was this black Welsh mountain pony with a star in its head that I made with my grandma. Its name was Asvi Diminuento and nickname was Timmy. I make sure to put a picture here. This is Timmy. And Timmy was rather special to me and I've been playing with this thought that I would like to make a new version of Timmy because it would be fun to have Timmy in my stable again, but I don't know yet. And the last question you guys asked is, do you ride real horses? Yes, I do ride real horses. I've been actively riding real horses since 2014, but right now it's currently on a small pause because of the virus outbreak here. So that was all your questions in English and all the Finnish questions are answered too. So maybe I switch back to Finnish to make my outro. So thank you for all your questions. It was really fun to speak English every once in a while because I don't really speak English on daily basis, so forgive me. Okei, eli tossa oli kaikki nuo kysymykset. Niitä oli tosi paljon ja niihin oli mun mielestä kiva vastata. Ja jos teillä jäi vielä jotain kysyttävää, niin kommentoikaa tonne alle. Hei hei ja nähdään seuraavassa videossa. But if you close your eyes.